Sano, että huomenta. Huomenta. Kukas täällä on tämmösen siivoon ehdottanut? En tiedä kuule ja... Jumalauta sun kanssas. Ei kun mä en oo itse hakannu sitä ja heittänyt sitä, et jos sen on. Soitaks sä saatana? Ei täällä oli tää. Hätänumero sen takia, että poliisi tulee koittamaan, että toimiks on televisio. Ei kun täällä oli 8 äijää tappelemassa. Sinäkö olet nyt soittanut poliisit? Kyllä. Minkä takia tää poliisi tarvitaan sitten? No en mä oo soittanut. No niin. Kuka niin.